Moi! Moi! Mitä jäbä duuni? Hyvää jäbä duuni. Mä seuraan sinua. Etkä sä haluu Netherin? Haluu. Mä menin väärään suuntaan. Nyt mä menen oikeaan suuntaan. Pötyä puhut. Pötyä. Ei sinne. Mennäänpäs. Kusa, jee. Katsopas. Valva. Lasi. Aloitan Täällä mä olen ja pysyn. Mä en pääse tuolle. Ai olette pysyt. Miksi sä sit liikut? Koska mä oon hölmö. Miten hölmö ole? Ei vielä pääsee. No, nyt vasta pääsin. Mä lennän. Tori. Vai mikä toi onkaan? No, eipäs täältä. Tennis. Tennis. Meillä on aika outo hetki. Ei. Siinä. Kulta-armori ja ilotu. Tulitus. Ok, mä lennän. Minä paan kulta-armori. Harhautusarmori. Oliko hyvä? Okei, mä en pääse täältä mitenkään pois. Että mä päätän Loerbiin. Noin nyt vasta. Okei, koska mä menen lopputeksteihin. Ne. Ei kun en mene. Okei, mä en pääse täältä yhtään mitenkään pois, siksi mä hyppäänkin aidan Pääsisit, yli. jos sä menisit lopputeksteihin. Ja täällä ei olekaan aitaa, joten mä voin pudota ihan helposti. Ja mä en jaksa mennä lopputeksteihin. Ja siksi mä en mene. Mä en hyppää tonne laavaan. Hei, come on. Ja mä hyppään tästä. Sä hyppäät tolleen. Yeah! Ja mä hyppään tälleen. Oh yeah! Ai, Kuolit. no niin. Jee, mä synnyin hyvässä paikassa. Bloglitsaus! Eiks niin, että mä oon rakentanut tän itse? Joo. Itse. Tuo on pikkusen. Yhtä. Se on mun ansa. Älä hyppää ankoihin. Aita. Hyvin ihmeellinen aita. Joo, ja mä menen jonnekin. Avaan portin. Skeleton on täällä. Ei. Mitä sä zombi teet siinä? Tää? Tässä on joku vikkaa, toi seuraa mua. Hyppää lentoon.